No mä koin, että se on riittävän tämmöinen niin matalan kynnyksen niin paikka lähteä niin tekemään jotain tällaista niin erilaista, kehittää itseensä, ehkä jotain sellaista, mikä kiinnostaa, mutta ei kuitenkaan niin kuin halua siitä tehdä niin kuin itselleen uutta. Se on tosi hyvä vastapaino niin kuin tolle mun perhe- ja työelämälle tällä hetkellä. Mä saan siitä niin kuin hieman semmoista pienen palan semmoista omaa aikaa ja toisaalta niin se on hieno nähdä, että kehittyy jossain sellaisessa, mikä kiinnostaa. Opetuksen taso on ollut tosi hyvä, mä oon ollut siitä tosi tyytyväinen ja kurssitarjonta on ollut tosi laaja, kun niitä rupesi seuraamaan silloin ennen kuin ilmoittautui. Se on ollut kyllä niin kuin positiivinen yllätys. Että missä nyt itse on mukana, niin ne on ollut tosi kysyttyjä, että ne on mennyt nopeasti kyllä täyteen, että jos vaan saatte lisää paikkoja, niin se on aina hyvä. Mä itse koen, että se on ollut tosi laadukasta ja hyvää se opetus, mitä siellä on saanut. Ainakin itse koen, että siitä on saanut niin paljon.